Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista. Rakkaat kuulijat, tervetuloa sähköautomiesten pariin. Tänään turistaan pitkistä matkoista. Janne, sulla on kokemusta pitkistä matkoista sähköautolla. Haluaisitko vähän kertoa, että minkälaisia pätkiä sulla on tullut ajeltua? Mä aloitan vähän kauempaa. No niin. Silloin kun sähkärit alkoi kiinnostaa, niin kun mä olin käynyt se Kestintonin kyydissä ja sitten meni vielä sinne vähän aikaa, kun mä epäilin kovasti, että pystyykö niitä käyttämään, niin tällaisen pitempään ajoon, kun on aina tykännyt Poltiksillakin käy vaikka Euroopassa tai ajella Suomessakin pitempään matkaa, niin tämä alkoi niinku viehättää ja kiinnostaa mua tämä pitkien matkojen ajaminen. Ja niin sitten kun tämä sähkäri sai itselle, niin sitä piti lähteä testaamaan. Totta kai. Ja se on oikeastaan se into jatkunut tässä vielä, että se ei ole vielä ehtinyt lopahtaa. Mutta saa enempiä tämmöisiä 1000+ kilsa päivävetoja tullut vedettyä. Ja sitten kesällä oli tuo kesälomareissu. Se oli kuin 4000 kilsaa. Missä sä kävit? Mutta Lofotel. No niin. Norjastamassa. En paljon muualle päässyt. Mutta sillä niin se ilmiö on kiinnostanut mua kauheasti. Mä ymmärrän sua. Mä itse tykkään kanssa ajaa pitkiä matkoja. Sähän koet ajan niin helvetisti. Anteeksi ranskan kieleni. Mutta no, siis, ei se mitään. Miten sanot, 80 vuoteen. Joo. Niin siinähän täytyy vetää pitkiä. Kyllä, siihen tulee pitkiäkin pätkiä ajeltua. Minkälaisia, kun sä teit kiertävän kauppamiehen duunia, en nyt sitten vaihoit niin toisenlaisiin kiertävän kauppamiehen duuneihin, kyllä. niin minkälaisia ne päivämatkat sulla oli siinä? No se vaihteli tosi paljon, että jos oli semmoinen normipäivä, mulle tuli ehkä 300-500 kilsaa ja sitten ei semmoiset 800 kilsaa päivät niin mitään ihan mahdottomia harvinaisuuksia ollut, että tuli käytyä asiakkaalla tuolla Rovaniemellä asti, että tosiaan 86 tonnia mulla tuli viime vuonna, jos en tiedä väärin muista. Joo. Niin ja sitten kävin mä toisessa kesänä niin Norjassa 2 kertaa. Kerran kävin tuolla pohjoisessa ja kerran tuolla Etelä-Norjassa. Se on muuten hieno, kun sehän on semmoinen sähköautolien mekka. Niin on, varsinkin nyt, siis 2 vuotta sitten pohjoisessa ei pikalaitureita juurikaan vielä ollut, mutta nythän siellä on niitäkin ihan pilvin pimeä. Niin no, ja kaunis maa muutenkin. Nyt kesällä oli kiva, koska oli tämä koronakesä ja Suomessa ja Norjassa oli hyvin samankaltainen tautitilanne, eli hyvin vähän oli näitä keissejä. Siellä pystyi aika hyvällä omalla tunnolla käymään, ja ne myös suomalaisia sinne päästi, ei juuri muita. Oli makea, kun siellä ei ollut sitä massaa niin valtavasti, kun Lofotella käytiin. Sieltä puuttui ne kaikki saksalaiset, mitä yleensä on pohjoinen täynnä kesällä. Niin ja monen muunkin maalaiset. Ja Poltiksi oli yllättävän vähän ja sähköautoja oli tosi paljon. Että oli kyllä makea. Tosin Lofotella se latausinfra ei ollut kovin kummonen vielä kesällä, eikä itse taida olla vieläkään ihan timanttinen, mutta sielläkin pärjättiin. Sanoisin, että siellä on aika paljon kuitenkin vahvempi se latausinfra tänä päivänä, mitä Suomen Lapissa. No joo, mutta siis... Ja sinne tulee niitä myös ensi vuonna aika paljon lisää. No, mutta nyt yksi superi sinne tehtiin just sen jälkeen, kun mä lähdin sieltä pois. Joo. Oliko muistaakseni nelipaikkainen sinne Svolvääriin, mutta ei sillä sitten ollut ehkä joku 350 kilowattista pönttöä niin koko Lofotelle. Se on aika pitkä se saaristo. Joo. Niin aika ohut se oli, mutta Norjassa on ajonopeudekin niin alhaisin, että sitä sähköä kului tosi vähän. Senkin takia se oli niin kiva ajella siellä. Joo, se on mutta aika ihan hämmentävä, että kun siellä on kuitenkin ne ylämäet, alamäet on vähän isompia kuin täällä meillä päin, mutta silti se kulutus pysyy aika maltillisena. Todella maltillisena, mutta se johtuu siitä, että ajonopeudet on maltillisia ja norjalaiset Toyota-kuskit on kyllä ihan samanlaisia kuin suomalaiset, että otus -10 on se perusvauhti. Myöskin norjalaisilla Toyota-kuskeilla. No, selvä.
Ja siellä on hankalampi ohittaa kuin täällä. Joo, se on ihan totta. Ohittaminen ei ole tosiaan aika helppoa, kun siellä niitä pitkiä suoria liikaa on. No miten sitten, kun mietitään tämä sähkäreillä tätä pitkän matkan ajamista, niin keskeinen ero noihin polttiksiin lienee kuitenkin se lataustarve, eikö vaan? Muutenhan se ajaminen on aika samanlaista. No se on. Ohi pääsee helpommin. Kyllä. Mutta muuten ei ole juuri ero. Joo, ei se ajaminen nyt ihan tolkuttoman paljon sitä tavallista polttomoottoriautosta ja niin kuin tielle jurnuttaminen, niin se on tielle jurnuttamista edelleenkin. Ja kun mulla itselleen se autopilottia on, niin ihan samanlaista ajamista se on kuin muutenkin, että ohituksissa tietysti nyt näkyy. Joo, mäkin ajan aika vähän tuo AP päällä. Niinkö? Joo. Jaa, miksi? Siis todella vähän. No, mä en oikein tykkää sen toiminnasta kauhean hyvin niin kuin maanteillä. Moottoritiellä se on hyvä systeemi. Sinähän on ihmeempää. Maantiellä, niin sitten toiset ajan lähes koko ajan se päälle. Aivan. Mutta en mä tykkää. Sitten mähän on semmoinen, että mä ajan pitkiä siivuja ilman vakki välissä. Nyt mä en ymmärrä sua ollenkaan. Mikä on varmaan... Joo, mutta niin vissiin on sen verran vanhan liiton ukko, että tykkää välissä enkö ajaa vaan itse auto. No ei se väärä. Autolla ei mennä kivaa. Jos mietitään pitkiä matkoja ja ajamista kesällä, ootko sä koskaan katsonut niin keskinopeuksia, että minkälaisiin keskareihin sä oot päässyt niin lataustaukoineen? No nyt mä tunnustan, että en. Mua ei, niin kuin, ei ole se keskinopeus kiinnostanut yhtään, vaan mua kiinnostaa tien päällä se, että kauan kun mä joudun olemaan laturilla. Ja jos mä oon supercharger-verkoston varassa, niin silloin se auto on päästänyt sääntöisesti valmis ennen minua. Joo. Mä oon sen verran kuitenkin kattonut tavallaan, koska se latausaikahan tietysti vaikuttaa siihen toteutuneeseen keskinopeuteen. Kyllä se vaikuttaa. Niin kuin se matkan keskinopeuteen. Joo. Niin mä oon päässyt kesällä tuommoiseen 80-85, siihen väliin se asettuu. Kyllä. Niin kuin lataustoppeineen. Eli siitä voi laskea, että jos ajaa 850 kilsaa Helsingistä Rovaniemelle, niin se on kesällä 10 tunnin homma. Joo. Näin lyhyellä matikalla. Pyöreästi. Niin eli siitä saa hajua, mutta se ero on nyt polttiksiin sähkärissä. Että kaikki sähkärit ei ole tässä lajissa yhtä hyviä. Ei todellakaan, niin se on aivan käsittämättömän suuria eroja. Mutta polttikset on tässä lajissa kaikki yhtä hyviä. No melkein joo. Siis Skoda Fabialla ajat yhtä nopeasti Helsingistä Saariselälle kuin Ferrarilla. Kyllä. Jos ajat rajoitusten mukaan. Joo. Ferrari joudut tehdä tankkaa kyllä vähän useammin. Niin, mutta niin kuin se tankkaus on niin nopea tapahtuma, että sillä ei ole sinänsä merkitystä sen kokonaismatkaa. Joo, aika. Kyllä. Niin, mutta sähkäreissä on siis hillittömiä eroja. Puhutaan niin kuin +50%. Ja se korostuu siinä, että jos ajat Helsingistä Saariselälle, niin kuin yksi vatipää tuossa viime viikonloppuna teki. Niin, siis nyt ne, jotka eivät ole kuulleet tätä juttua vielä aiemmin, niin Jannehan ajoi viime viikonloppuna perjantaina lähit Helsingistä Saariselälle. Eikö mä ajan perjantaina illasta Jyväskylästä Helsinkiin. Ai se on niin, okei. Okay. Ja sitten oli tarkoitus nukkua autossa se yö ja lähteä lauantai-aamuna ajamaan. Kyllä, mutta? No, siinä oli paljon asioita, mutta niin siis mulla oli semmoinen timanttinen suunnitelma, että mä lähden siitä Kivikon Mäkkäriltä Helsingistä ajamaan. Se on sopivasti Nelostien ja Kehä Ykkösen risteyksessä. Hyvä tuommoinen aloituspiste tämmöiselle retkelle. Niin siinä vähän matkan päässä on Virran Type 2. Joo. Ja siinä on joku tämmöinen urheilukompleksi, Kivikon joku hiihtohalli tai joku tämmöinen. Mikä oli? No siinä oli auramies ensiksi näppärästi, niin ne Type 2 jättänyt sinne lumivallien keskelle. Luonnollisesti. Ja niin sitten kun mä olin kengät märkänä seisonut siinä aikana ja todennut, että nämä ei toimi. Niin. Niin sitten mä yritin mennä siihen Mäkkärille, missä on tämmöinen kombolaturi, eli siinä on 50 DC ja sitten siinä on hidaslataus samassa.
Ja mä löin siihen type kakkosen kiinni ja möngin sinne auton peräkonttiin. Ja siinä vieressä bussipysäkki, jossa oli jotakin teinejä. Ja sitten siinä Mäkkärillä, joka on 247 auki, niin sinne rampas kaikenlaista porukkaa, niin sitä nukkumista ei tullut hevoa helvettiäkään. Ja mä ajattelin, että mä lähden yöllä ajamaan, että käyn sinne Suvilaan ja HPC:llä, niin vetämässä akun täyteen ja lähden ajamaan sitten pohjoiseen, että ei nukuta sitä ollenkaan. Mm. No sit mä ajoin sinne Suvilahelle joskus yöllä kahden aikaa ja siinä oli ehtinyt akku kylmettyä, niin eihän se tullut virtaa juuri mitään ja sitä HPC:stä. Ja kyllä anteeksi, mutta luulisit, että sinun olisi sen tienneet. Joo, mutta sinne kahdelta yöllä niin ei ollut ajatus enää ihan kirkas. Kyllä, ymmärrän. Sitten se katkaisi se laturi vielä. Se antoi siis joku 60 kilowattia ja sitten se katkaisi se. Ja mä tuumasin, että nyt vastustaa niin paljon, että nyt ei ainakaan kannata lähteä ajamaan. Ja ei muuta kuin takaisin sinne kivikkoon. Tunnin latailin siinä sillä 50 DC:llä akuun lähes täyteen ja sitten menin takaisin sinne hiihtohallin pihaan, koska siinä vaiheessa väsyttiin aika helvetisti. Kello oli 3.30 ja myönkin taas sinne Teslan takaloosteriin ja laitoin herätyksiä ja puhelin näytti, että herätys 2 tunnin päästä ja mietin, että voi vittu. Mutta ei mitään, 5.30 ylös ja takaisin siihen Mäkkärille ja akku täyteen se, mitä oli siinä nukkuessa hävinnyt. Joo. Auton lämmitykseen ja sitten liikkeelle. Nyt ennen kuin jatketaan pidemmänä, niin kerros vähän, minkälainen setuppi sulla oli siellä auton perässä, missä nukuit. Siis kaadon penkit. Juh. Siihen tuommoinen tavallinen patja. Siihen mahtuu muistaakseni 120 patja, mutta mulla oli 90 mukana. Joo. Siis 90 senttiä leveä. Ja makupussi. No niin. Siis semmoinen kesämakupussi. Ja camp mode päällä, niin auto pysyy lämpimänä. Camp mode päällä ja hyvin tarkeni 15 lipakasta. Niin ei sen suhteen, mutta joka nyt sanoo, että tuossa kolmosteislan takapaksissa on kiva nukkua, niin puhuu kyllä paskaa, että se takapenkki, kun se ei kaadu ihan suoraksi, vaan se jää sillä viistoon, niin, joo, niin se nukkuma-asento on kovin miellyttävä. Joo, S on luultavasti parempi nukkua. On varmasti. Ei ne penkitkään ihan kokonaan alaisesti käänny, mutta siihen kun pistää sen vaahtomuovipatjan läväyttää, niin en ole huomannut mitään ongelmaa. Joo, ja sitten siinä on muutenkin enemmän tilaa. Joo, ja sitten se, että kun avaa sen takahutlari, niin sitten pääsee helposti kömpimään pihalle sieltä autosta. Joo, se on totta. Kolmosen takahutlarista ei nimittäin. Ei kovin helposti. Vaan se on sivuovihommia. Mutta joo, sitten mä aamulla lähdin ja illalla löysin itseni sieltä Saariselältä. No niin. Ja aikaa tähän projektiin meni? 15,5 tuntia. Kuinka paljon siitä meni lataamiseen? 3,5. No, miksi lähdit tekemään tämmöisen tempauksen? Siis, miksi teit sen? Tämä lähti siitä, kun... Ai miksi? Niin. No, mua alkoi suomeksi sanottuna vituttaa, kun oli tämä tekniikan maailman ukkojen sekoilu, missä ne ajoi 2 päivää Teslalla sinne Saariselälle Helsingistä. Ja mä, että tämä ei mene näin. Ja sitten kaikki uskoo, että no näin se nyt menee. Että menee 2 päivää ajan sähköautolla Lappiin. Totta kai, tekniikan maailman olisi kirjoittanut niin, asioon näin. No vittu, ja kun ihmiset uskoo niitä. Ja kun tää oli vielä vähän semmoinen kieliposkissa tehty juttusarja, ja silti ihmiset uskoo. Siis sehän oli kirjoitettu semmoinen pilke silmäkulmassa. Niin olikin. Mutta eihän valtaväestöllä Suomessa ole huumorintaju, eikä ne ymmärrä tuommoista ironiaa, joten... Siinä median lukutaito on 1/3 kansasta ihan 0. Mutta se 1/3 ei kuuntelekaan sähköautomiehiä. Ei niin, se on, onneksi se 2/3 kuuntelee. Se on totta. Niin mutta kävinpä testaamassa ja ei, oli ihan kiva reissu kuule, ei siinä mitään. Niin mä uskon. Ja on makea hotelli se Holiday Club Saariselkä, niin nyt on aika vähänlaisesti turisteja, niin 45 € maksoi yö. Siinä, joo, tosi komea huone ja aamupaloineen. Ja sitten 5 € oli hallipaikka ja sai vielä akun täyteen kaavan päälle, niin 50 yö siinä ja täydellä akulla takaisin Rovaniemelle. Voi veljet, pitäisikö lähteä käymään viikonloppuna? Eipä käymään, mukava edes. Mutta lähde tuolta stadista ja kellota se aika. No en ole lähdössä. Mä oon työreissulla silloin perjantaina Oulussa, niin ei viitte siitä enää sitten niin kuin Helsinkiä takaisin ajalla. No
Mut mitäs vinkkejä antaisit niinku tuommoiseen ripeeseen matkantekoon? Yleistetään nyt. Muuta kuin että paasuu. Muuta kuin mitä? Muuta kuin että antaa niinku hanaa autolle. Joo. No tärkeintä pikalatureiden varassa liikkumissa on se, että A, sulla on akku lämmin, mikä on oletettava, että näin on, kun lähdet paahtamaan talvellakin, niin pidempi pätkä, ajat sen akun tyhjäksi ja lämpimäksi, tuut sinne pikalaturiin, silloin saat parhaat tehot sieltä. Jep. Eli tämä on se, mitä monestikaan ei ymmärretä, on se, että sähköautolla ajaminen vaatii sitä hieman sitä suunnitelmallisuutta ja just se, että se akku latautuu silloin, kun se on mahdollisimman tyhjä ja se on lämmin. Älä mene, jos sulla on akku tyhjä pikalaturille. Älä mene pikalaturille, jos sulla on 70% virtaa tai 50% siellä, vaan mene sitten, kun sulla on 10. Joo. Sen verran täytyy sanoa, kun kaikki sanoo, että se vaatii suunnitelmallisuutta. Niin mähän tätä Saariselän keikkaa niin suunnitellut ollenkaan. No joo, muuta kuin, että mä päätin, että mä lähden 06 ajamaan. Ja sitten tapahtuu, mitä tapahtuu siinä matkan varrella. Kyllä, mutta... Elikkä... Anna sen verran vielä jatkaa, eli nyt kun on tullut tässä ajettua näitä pitempiä siivuja, niin enää ei tarvitse tehdä semmoista etukäteissuunnittelua. Mä tein kyllä alussa aikana, ja olen suunnitellut monta retkeä ABRP:llä, mistä me ollaan puhuttu aikaisemmin. Joo. Mutta nyt on niinku päässyt siitä tavallaan, ja mä en oikein enää edes kutsu niinku suunnitteluksi sitä, että mä nyt otan Jyväskylässä akkuvirtaa ja sitten lähden ajamaan pohjoiseen ja menee sitten seuraavalle nopeille laturille, niin siinä nyt on enää mun mielestä paljon suunnittelua. Joo, ei munkaan juurikaan tarvitse suunnitella, kun mä oon ajanut tätä Suomen ristiin rastiin tuolla sähköautolla niin pirusti, niin kyllä mä tiedän, missä ne latauspaikat on, mutta tämä oli tämmöinen yleinen vinkki kuuntelijoille, koska rakkaat mussukat, teidän joukossa on varmastikin ihmisiä, jotka eivät ole sähköautolla pitkää matkaa ajaneet, eivätkä ole tietoisia näistä erilaista tempuista, joilla sen autonsa latautumaan nopeasti, niin viittasin lähinnä tähän nyt. Joo, mutta hyvin viitattu ja siis kiteytettynä tosiaan, kuten sanoit, niin mene sinne laturille, sille nopeimmalle laturille, niin mahdollisimman tyhjällä akulla ja mahdollisimman lämpimällä akulla. Eikä siinä vielä kaikki. Kun ei niin. Sä jatkat sitä matkaa, sä tiedät, mihin sä oot seuraavaksi menossa, niin lataat sen verran sinne auton akkuun virtaa, että sulla on sanotaan nyt vaikka 10-15% puskuria siinä, ja sä ajat sinne seuraavalle pikalaturille, jos se vaatii vielä pikalatausta. Älä lataa sitä mihinkään 90-100%, vaan lataat sen verran, että sulla on 10-15% puskurissa, tai akussa puskuria, että saavut seuraavalle pikalaturille, niin taas sulla on tyhjä akku, jolloin se lataussessio on nopeampi. Eli kaksi lyhyttä pysähdystä on parempi kuin yksi pitkä. Se on totta. Nyt tällä reissulla kyllä niin meinasi käydä karvas kalkki, nimittäin mähän olin menossa, niin kun mä lähdin ajaa Jyväskylän, niin vielä Lahden kohdalla auto näytti, että mulla on 8% Jyväskylässä. Oho. Ja jos olisin ajanut suoraan Jyväskylän asti, niin olisi tullut lavettikyytti jo siinä ensimmäisellä stintillä. Mutta hei, sä pysyt hereillä, seurasit, mikä on akun tila, paljonko navigaattori näytti, että perillä on virtaa, ja teit oikein peliliikkeen. Mutta joo, hei, missä, se alkoi sitä näyttämään. Anteeksi, nyt on pakko kysyä, missä sä pysähdyt oikein? Vaajakoskella. Onko Vaajakosken AB-sillä tullut pikalaturi? Ei AB-sillä, vaan Vaajakosken S-market, eikö mikä tuo, K-marketissa. K-supermarket, niin siinä on K-latauksen 1,50 kilowattinen, tuli ihan vasta. Joo, joo. Siis 10 kilsaa ennen Jyväskylä. Se on lähellä sitä Pandan tehtaan myymälää. Kyllä. Onko sitten liikenneympärästä tullaan niin kuin etelästä, niin oikealle käännytään. Käännyt oikealle ja heti vasempaan sinne ylämäkeen, niin se on siinä. Okei, no niin, mahtava. 100 metriä sinne liikenneympyrästä. Hyvä tipsi. Joo, niin mutta siinä meinasi juissi loppua ja onneksi ei sitten lähtenyt urheilemaan ja mulla oli hirveä kakkahätäkin. Niin no sekin vielä. Niin sai sitten hoidettua se, että mä 7 minuuttia meni siihen, niin aivan se jää sama sille. Mutta sanoisin, että ja opin tästä kyllä itsekin, niin tässähän kävi niillä tekniikan maailman ukoilla sama homma kuin näin jo Saariselälle. Elikkä mitä sähköautomies tekee, kun näyttää siltä, että virta ei riitä perille, niin mitä sä teet, Antti? Rupee himmailemaan.
sä alat himmailemaan. Ja sitten kun sä alat pakkasella, kun on 20 pakkasta, niin sä alat hidastaa sitä ajovauhtia, niin akku kylmenee. Joo. Ja kun akku kylmenee, sen kapasiteetti pienenee ja sun virta ei edelleenkään riitä perille. Totta. No tästä sitten oppineena, niin näin pakkasilla niin kannattaa olla sitä puskuria enemmän, että sen jälkeen niin mä tulin aina laturille, mulla oli joku 18, 17 jotakin sellaista. Okei, hyvä. Et jos sattuu jotain, niin vaikka tie on poikki, onnettomuus tai mitä vaan, kyllä. Niin sä voit olla siinä autossa ja huoletta vaikka puoli tuntia eikä mitään ongelmaa. Joo. Mutta oikeastaan siinä on kuumat tipsit, että ei kannata talvella urheilla. Kesällä mä tykkään urheilla, että kesällä voi tulla niin hyvin matalle prosenteilla sinne laturille. On tullut alle 5:lläkin, niin saa niin parhaat tehot. Joo, olen itsekin kokeillut tuota. Ja se, mikä tuossa Teslasta on sanottava, kesällä kun ajaa, niin se näyttää tosi tarkasti sen, että jos mä pistän tästä navigaattoriin 300 kilometriä on kohteeseen tai 200 kilsaa, niin kyllä se näyttää ihan prosentin kahden tarkkuuden se palmujen jäljellä, kun mä pääsen perille. Talvella se vähän sen niin suhtautuu varauksella. Siis tälläkin reissulla mulla oli kaikki muut arviot, oli täysin kohillaan, jopa niin kuin parin sadan kilsan päästä auto laski, niin se oli 200 kilsan päästä, mulla oli just sen verran jäljellä, mitä se oli laskenut silloin. Okay. Oli, paitsi se ensimmäinen veto. Joo. Ja mikä oli ero, niin siinä oli just se parikymmentä pakkasta, ja minä aloin himmailemaan, niin sitten se laskutoimitus ei enää pätenytkään. Kyllä. No mutta hei, mä haluaisin tietää sitten tämän, mitä toi reissu sulle kustansi. Tai voitaisiin oikeastaan puhua yleisesti ajamisen kustannuksista. Mikä on ajamisen hinta per 100 kilometriä talvella? Se on autosta riippuvainen tietysti ja joo, missä sä lataat. Mulle se on ollut kesällä noin ehkä 4,5 euroa per 100 kilsaa noitten nopeiden laturien varassa. Joo. Ja talvella noin 5 € per 100 kilsaa. Eli karkeasti tuplahinta versus kotilataus. Joo, mä sanoisin, että no, mun autossa ei ole yhtä kovat lataustehot kuin sulla, niin kyllä se pikalatureiden, jos sulla on jotain superit, mulla on ilmaiset superit, ne ei maksa mitään, mutta muuten noin pikalatureiden paras ajaminen, niin sanoisin, että se on maksanut semmoinen 6 € per 100 kilometriä. Joo, ja tässä on tosiaan isoja auto- ja laturi- ja operaattorikohtaisia eroja, että no Rechargen laturit on kyllä sillä sellilätkellä edullisia, että niitä mä käytin, mä käytinkö kerran superilla tuolla reissulla. Aa, sä menit niiden varassa, okei. Mä käytän, kun mä ajan pohjoiseen, niin Pyhäjärveen ja Äänekoske ja Pyhäjärven supereita. Ja oon käyttänyt pari kertaa kanssa sitä Shell Rechargen lätkää. Saa nähdä, milloin ne keksii tavan laskuttaa niistä latauksista. Se on jännä, mutta täytyy muuten sanoa Rechargesta sen verran, että se Oulun Kaakkurin latauspiste, niin aivan mahtava. Ei tarvitse peruutella, se on sopivasti keskellä pihaa. Joo. Ja sitten aivan kuningasjuttu, niin ne on fiksannut ne niin, että pystyy nyt lataamaan kaksi autoa yhtä aikaa. Tämä ei toiminut tuossa aikaisemmin. Mutta se on mukava kuulla. Sanotaanko viime vuonna vielä. Se oli tosi hyvä. Ja niin tuli testattua nimittäin kahdella Model 3:lla, niin tultiin melkein yhtä aikaa. Niin mä tulin ensiksi onneksi, niin mä sain kaksi moduulia käyttöön, että mä sain 630 kilowattia. Ja se toinen kaifari sai sitten sen 75 kilowattisen moduuli itselleen. Joo, no mulla se olisi riittänyt ihan hyvin mun autolla. Minkälainen, oliko tämä, siellä on kaksi Rechargen HPC:tä Mäkkärin Oululla, se eikö ole? Joo, ne on ihan lähekkäitä. Toinen on Kempeleissä ja toinen on Kaakkurissa. Joo, niin tämä Kaakkuri, mä kävin siinä pyörähtämistä uutena vuotena, niin se oli tosi järkevä, siis fiksusti toteutettu, se voi tulla peräkarun kanssa siihen myöskin. Niin on, se on totta. Joo. Ja vaikka ei ole sitä kärryäkään, niin ei tarvitse pakittella. Joo, kyllä, se on, niin kerralla osut oikeaan kohtaan. Niin, no ja sitten kun tuo Kalifornian tehdas ei vielä tajunnut sitä, mitä Volkari teki jo aikanaan, että peruutuskamera menee piiloon. Totta. Silloin, kun sä et käytä sitä, vaan se on aina ravassa. Joo, siitä kyllä niin kuin pisteet saksalaisille, että ne on suurimmassa osassa
Volkkareita taitaa nykypäivänä olla se piilossa se kamera. Joo, mutta ajamisen hinta tosiaan niin tuplaten mitä kotona, mutta siltikin mä nyt pidän, että 5 euroa 100 kilsaa, siis vastaa tuommoista 3,5 litraa polttoainekulutusta. Joo. 500 heppaselle nelivetoautolle, niin ei ole paha. No ei, se ei todellakaan paha. No nyt kun kerran puhutaan tästä hinnasta, niin hypätäänkö sitten kesään? No hypätään vaan. Mitäs pitkällä matkalla, niin kesällä hinta per 100 kilsaa? No mä tuossa taisin änkyttääkin, että joku 4,5 euroa 100 kilsaa, niin kuin noiden nopeiden latureiden varassa. Niin kesällä? Sähkärithän, niin kesällä. Sori, nyt kuuntelin huonosti, mutta käsitin, että se oli talvella. Joo. Mutta siinä ei itse asiassa matka, jos ei mun mielestä ihan tolkuttoman suurta eroa talvella ole. Totta kai se kulutus vähän nousee, mutta ei paljon. Joo, ja se lataus mun kokemusten mukaan parissakympissä vähän hidastuu, mutta ei paljon. Joo. Niin tuota... Niin ei sillä nyt sillä niin kuin ratkaisevaa merkitystä, että harva oikeasti ajelee tuommoisia 1000 kilsan siivuja talvella ihan päntiönä. Ei, se on ihan totta. Niin tuota, ei mun mielestä ole ratkaiseva juttu, mutta niin sähkärissä on se hienoa, että kun noita maksuttomia latureita on, niin jos sulla on aikaa ja sä haluat ottaa niin kuin rennoin ranteen, niin sähän voit matkustella ilmaiseksi tai puoli-ilmaiseksi tosi pitkiä matkoja. Joo, kyllä. Ja totta kai suurin osa ilmaisista on type 2, eli AC-latausta. Mutta kyllä niitä ilmaisia pikalatureitkin on aika paljon. Tässä Lidlillä on ja Iin Kärkkäisellä on ilmaista pikalaturi. Lahdessa kauppakeskus Mailin pihassa on pikalaturi ilmainen. Ja... On mielestä Ylöjärvelläkin on. Ja sitten Sodankylässä on. Joo, niin on. On näitä paikkoja. Eikö siellä... Ylöjärvellä Sodankylässä Unified Charger, suomalaisen firman pikalaturi, pikkulaturi. On. Kyllä. Mä en tiedä, onko se tuolla Tuusulassakin ilman. En ole käynyt. En ole minäkin, siellä meissualueella. Mä en ole käynyt missään noista 3 ikinä. Mutta niin, tota, se voisi olla ihan mielenkiintoinen reissu, että kuinka pitkä lenki voi heittää ilmaiseksi. Niin, siis vuorokaudessa. No, jossakin ajassa. Tai voiko ajaa vaikka lännestä itään ilmaiseksi? Tämmöisen voisi testata. Lähdetään kesällä kokeilemaan. Talvella olisi hauskempaa. Niin. Mennään sun SL. No niin, siellä pystyisi nukkumaan talvella. Mä en kyllä nuku sun kanssa samassa autossa. Minkä takia? Kiusallinen hetero. Ja muuten väitän, että yhden yön jälkeen sinäkään et nuku minun kanssa, mitään sen verran paljon kuorsaa. Hyvä on. Nukutaan ajaessa. Siis tarkoitan, että kun toinen ajaa, niin toinen lepää. Niin. Mitä sä oot mieltä, niin kuinka tärkeä range on sun mielestä pitkän matkan ajossa? Kyllä sillä on merkitystä. Se, että mikä on riittävä range, niin sehän riippuu ihan kuljettajasta ja omista mieltymyksistä, tottumuksista. Mulla itsellä, no sanot keskimäärin se käytännön range on 300 kilsaa, mutta en mä silloin ole kertaakaan varmaan ajanut niin pitkää pätkää. Et mun pätkät, mitä mä ajan yleensä, niin no on semmoista jotain kahta puolestaan pisimmät pätkät. Ja sinne mä joka tapauksessa pysähtyisin, jos mulla olisi pidempi reitsi autossa, niin en mä tiedä, tulisiko mulla välttämättä hyödynnettyistä. Mutta kyllä sillä merkitystä on. Mä inhoon tuota rangekeskustelua, mitä käydään. Se on niin hallitseva. Jos esimerkiksi lähtee nyt Helsingistä ja range on 300, niin sillä pääsee siihen Jyväskylän suurteholaturille. No jos range onkin 400, niin mihin sillä pääsee? No sille samalle Jyväskylän suurteholaturille, mutta et oikein niin sen kauemmas. Eli silloin sillä ei merkitys. Sitten jos sun range on 100 kilsaa versus 300 tai 200 vs 400, niin sitten sillä alkaa ollakin vähän väliä. Mutta ei noin muuta, että silloin on merkitystä, jos sä ajat tuolla No Man's Landissä, missä ei ole minkäänlaisia pikalatureita, eli käytännössä tarkoittaa ihan aidosti niin jotain pitkää siivua tuolla itärajaa pitkin, joo, vaikka nyt Lappeenrannasta Sallaan, mikä on myös yksi semmoinen, minkä mä haluaisin heittää, tai sitten niin tuota, ajat tuonne Nuorgamiin, joo, niin sitten sillä rangilla on oikeasti väli. Kyllä, ja siinä vaiheessa totta kai sillä rangilla on väli, mutta myöskin sen auton AC-laturiteholla on väliä. Lataako se 7, 11 vai 22 kilowattia? Joo, siis
ylipäätänsä latausteholla on mun mielestä enemmän väliä kuin rangella. Kyllä. Ja ne ei aina kulje ihan käsi kädessä. Ei, se on hämmentävää. Ja totta kai tähän liittyy monia asioita, mutta esimerkiksi Hyundai Ioniq, se vanha klassikkiversio, kyllä. Mitä siinä on 28 kilowattituntia pyöreästissä akun käytettävissä oleva kapasiteetti. Kesällä saat sillä käytännössä 200 kilsaa. Kyllä. Ja se lataa sen 90%, niin se on semmoinen 25 minuuttia. Joo. Muistaakseni sillä käppi, että 94 se pysäyttyy pikalatauksen. Olisiko se ollut jossain 80-90 välissä, kun se rupeaa hidastumaan, mutta se vetää niin kuin hyvällä vauhdilla sen. Niin sillä autolla matkan tekeminen on nopeampaa kuin monella autolla, missä on isompi akku. Joo, se on totta. Ja koska siinä autossa on tosi pieni kulutus. Joo. Ja sitten taas toinen ääripää, niin miten voi tehdä myös hyvän pitkän matkan auton, niin Audi e-tron, törkeä iso kulutus, mutta aivan mahtava latauskäyrä. Niin on. Siis aivan uskomattoman hieno. Että se vetää sitä 150 kilowattia sinne 80 pinnaa asti. Ai vetääkö niin pitkälle sen? Vetää ja sitten 50-sellä niin vetää käytännössä loppuun asti täydellä teholla. Huikea. Niin siinä on kyllä Audi onnistunut sen latauskäyrän tehossa, että se kompensoi sitä isoa kulutusta. Tietenkin lompakko pitää olla kunnossa, kun sillä ajelee, että sähköä menee. Kyllä. Mutta hei, jos sä ostat lisävarusteinen 100 000 Audin, niin sit sulla on lompakko kunnossa. On, mutta eikä sä välitä, mitä se vie sähköä, sillä ei ole mitään merkitystä kokonaiskustannuksissa. Nyt vähän pätkäs, mutta sanoit varmaan kokonaiskustannuksissa. Sanoin kokonaiskustannuksissa, ei ole mitään merkitystä. Joo. Mut muuten niin haluan tuohon Audin palata. Niin, sano vaan. Sellainen Audi A4 kokoinen, jos ajatellaan Audi A4 sedan tai farkku, kokoinen auto, missä olisi vastaavan kokoinen akusto ja latausteho, niin se kulutus on huomattavasti pienempi. Sitä kutsutaan Tesla Model 3. Niin, mutta semmoinen, missä olisi Audin logo siinä nokalla. No voi siihen vaihtaa ne olympiarinkulat, jos haluaa. No, olipa ihan vitun paskaläppä. Joo. Mutta tämä pointti oli siinä, että minkä hemmetin takia se Audi ei tee sellaista. Mikä tässä maksaa? Se haluaa myydä niitä A4. Niin, se voi olla. Kuka ostaisi Audi A4, siis bensa Audi A4? Jos sä teet tuommoisen sähköversion siitä Tesla Model 3 spekseille. Tämä on se, minkä kanssa nämä perinnevalmistajat kipuilee. Että kun sä teet semmoisen hyvän sähköversion, niin kävi Taikaninkin kanssa. Sä teet hyvän sähköauton, niin Panamera myyntikyykkä saman tien. Joo. Ja mä luulen, että Panamerassa on parempi kate. Eikö se ollut viime vuonna myydyin Porsche Taikani? Ainakin Euroopassa taisi olla siis ihan kärkituntumassa. Joo. Makani saattaa olla niin globaalisti myydyin Porsche, mutta Makanista tulee sähköversio. Että kyllä tuo VAG kääntyy ihan oikeasti. Pikkuhiljaa. Ja vuodet kun kuluu ja sakkojen niin kuin suuruus kasvaa tuntuvasti, niin kyllä se motivoi nyt ihan erilaisesti. Kyllä se motivoi. Ja toisaalta siis kaikki autonvalmistajat kärsii siitä, että akustoja on saatavilla vain rajoitetusti. Että sitä ei pysty skaalaamaan määränsä enempää, sitä tuotantoa siihen sähköautoihin. Mutta niin tämmöisiä hyviä matkantekosähköreitä. Mitäs heittäisi? No Teslat luonnollisestikin on sellaisia. Hyundai Kona tietyin varauksin. Joo. Koska siinä se latausteho on mun mielestä aika säälittävä pikalaturilla. Tässä on 72-74 kilowattia maksimissaan. No, en mä nyt sanoa sitä säälittävä siinä hintaluokassa. Mutta jos niin, se on 100 kilowattia, niin se on ihan eri auto heti. Niin. Mutta mä tykkään siitä. Mä tykkään Konasta ja e-nirrosta autoina kyllä, mutta se vähän tökkii, että niissä ei ole semmoista oikein kunnon tehokasta pikalatausta. PSA:n sähköä, että niillä mä en ole ajanut pitkää matkaa ollenkaan. Mä en tiedä, että minkälaisia ne olisi sitten pitkän matkan ajossa. Olen kyllä kokeillut ja tehnyt latauskäyrän 208. Joo. Vanha Ioniq, se on yllättävän ripeä matkanteko, vaikka siinä onkin tosi pieni akku. Siis se on
sähköautomiesten valinta, jos etsit tuommoista 20 tonnin sähköä? Ehdottomasti 20-25 tonnia, niin Ionikki, sillä taittuu pidempiäkin matka. Kyllä. Aika mukavaan tahtiin. Mä vetän, että se edes, jos mä nyt tästä lähtisin Lahdesta ajelemaan Ouluun, niin ei se Ionikki juurikaan siinä kyllä ajallisesti jäisi jälkeen tuosta mun autosta. Ei varmaan kauheasti. En usko, että ainakaan niin, että sillä olisi oikeasti ihan valtavaa merkitystä. Mutta Taikani on semmoinen, jos sulla on HPC-verkosto käytössä, niin ei tarvitse kyllä odotella niin kuin auton latautumista. Siis olihan se kova veto, että tuo Connerin Kaili veti nyt Taikanilla niin kärkiajan siellä Jenkeissä niin nykistä losiin ja voitti Teslan ihan reilusti. Joo. Se oli kova veto ja sehän tulee pitämään se aika niin pitkään, kunnes ne sanoo V3 superit tehtyä sinne, niin se tekee paljon niin kuin Porsche markkinoinnillekin. Mä e-tronia sanoin tuossa aikaisemmin, niin siis se on kova auto matkan teossa, jos sulla on niitä HPC-latureita. Joo, ja siinä voisi kuvitella, että se ajonopeuskin vaikuttaa, että jos sä ajat rauhallisesti etkä liian aggressiivisesti, niin se kulutus pysyy sillä aisoissa. Joo, näin se tietysti kaikilla autoilla on, mutta on siinä kova kulutus, ei sitä pääse mihinkään, niin eli se vaatii tavallaan sen, että niitä nopeita latureita on sit sopivasti. Mutta sitten mä heitän vielä yhden, mikä on vähän nyt ristiriitainen ollut pinnalla kovasti, mutta ID3. Joo, mä uskon, siis kesällä se on aika ripeä kyllä, varsinkin kun tulee tämä uusi isomalaku, 77 kilowattitunnin akulla, niin se tukee 125 kilowatin lataustehoa, niin se tulee olla huomattavasti ripeämpi matka-auto kuin tuo pienemmän lakun varustettu. Ja nyt oli huhua jo, että Volkkari nostaisi niitä lataustehoja, että jopa 170 kilowattia. Joo, mä muuten luin siitä kanssa, joo. Ja mutta isomman lakun varustettu taas nostetaan vielä korkeammalle. Kun joo, se on totta, mutta sitten toisaalta niin on näkynyt paljon juttuja, että talvella on ollut vähän hitaampaa joillakin ID3-kuskeille, että tämä ilmeisesti ei ole koskenut kaikkia autoja. Ai se ei ollut kaikkia autoja koskenut, okei. No ei, kun taas näkyy niitä jamppoja, jotka vetää sitä 90-100 kilowattia näin talvellakin ihan huoletta, että tämä on ollut vähän mystinen homma, kun joillakin se tyssää sinne 40-60 välimaasto. Joo, se voi tietysti olla joku softahäikkö myöskin. Ja sitten yhden kohtalaisen matka-auton vielä, eli EQC-Mersun tästä nostan esiin, niin just katselen tässä Björnin taulukkoa sen 1000 kilometrin ajasta, mikä on loistava mittari tähän. Kyllä. Tähän, niin EQC 11 tuntia, ID3 1045, e-tron 1020, Model X 1020. Niin, ihan kohtalainen matka-auto tuo EQC:kin. On, jos sulla on se HPC-verkosto käytössä. Nimenomaan, eli sama homma kuin e-tronilla. Ja sitten semmoisia keskinkertaisia matka-autoja, niin tosiaan se Ionikki, ja se on nyt hyvä juttu, että se on tavallaan keskinkertainen, se on niin halpa. Niin. Mutta sitten I-Pace, sille taas ei ole hyvä juttu olla keskinkertaisten matka-autojen joukossa, koska se on taas kallis auto. Mikä sillä oli aika? Sama kuin Ionikilla ja XC40 Volvolella, eli 12-15. Joo. Ja Volvo sama homma kuin IP:ssä, että kuluttaa paljon. Se tuntuu olevan noiden City-maastureiden ongelma. Joo, niitä muuten näkyy. Mä näin, nyt kun kävin tuolla Lapissa, niin 4 XC40 Rovaniemellä. Okei, no se on varmasti kyllä siis hemmetin hyvä talviauto. Joo, ja sitten tässä on käynyt tämä porttihuumi juttu. Eli Volvo möi niitä plugareita hyvän määrän. Joo. Ja mä siinä juttelin, niin kahden XC40-omistajan kanssa laturilla, kun satui samaan aikaan. Joo. Niin taisi olla näin, että molemmat oli hypännyt tuommoisesta hybridi, siis lataushybridistä tähän. Eli se porttihuumeteoria toimi näidenkin osalta. Joo, se on ihan oikea juttu. Se ei ole mikään huono vitsi, vaan se on ihan tosi juttu, että ne, jotka sen plugarin hommaa, niin kyllä niitä rupeaa niin paljon se sähkölaajaminen kuumottamaan ja niille iskee himo saada se täyssähköauto. Joo, ja sitten kaikilla ei riitä rohkeus tai
tai sitten tämmöisen teknologian omaksumiskyky hypätä suoraan polttiksesta sähköriin. Joo. Mä väitän näin. Silloin se toimii ihan hyvänä trampoliinina. Joo, sillä se totuttaa ihmisen siihen lataamiseen. Eli näin tämä lataaminen toimii, sä voit käydä vähän kokeilemaan sitä, että näin tämä homma pelaa, ja sä totut siihen, että okei, tuut päivän päätteeksi kotiin, niin laitat se tökkeli. Kyllä. Ja sitten kun se on sulle tuttua, ja sä totut siihen myöskin siihen sähkövoottorin miellyttävyyteen ajossa, niin sitten ihminen tajuaa, että okei, että nyt tuon malmikasan tuosta pellialta niin voi heivata kuikkaa ja enemmän akkua vaan tilalle. Joo, hyvä esimerkki tästä elävästä elämästä viime viikonlopulta. Sä ehkä, Janne, muistat, että mulla on auto myynnissä. Kyllä. Niin mun yksi kaveri otti yhteyttä, että hän on meinannut myydä tuon plugariin ja hommata sähköautoja. Minä sitten totesin, että no, lähde koeajalla ja tosta tuo mun Tesla. Ja me lähdettiin koeajalla. Siinä tsupailtiin sitten tässä Lahden ympäristössä. Ja hän luonnollisesti kiinnostui siitä. Joo. Mikä on ihan ymmärrettävää, jos olet plugarilla ajanut, niin totta kai sä kiinnostut täyssähköautosta. Kyllä. Ja hän osti sen plugarin nimenomaan just sen takia, kun häntä hieman mietitytti se, että pärjääkö pelkällä sähköautolla. Ja sillä hän pystyi kuitenkin sillä ampeeralla sitten ajelemaan nuo päivittäiset ajonsa ja pidemmillä matkoilla se polttomoottori turvana. Joo. Nyt hän on todennut, että hän pärjää sillä sähköautolla aivan täysin. Kyllä. Joten peukut pystyy, että hän ottaa uudestaan yhteyttä ja ostaa auton pois. No toivotaan tosiaan näin. Kyllä, koska mulla on mielessä jo pari hyvää vaihtoehtoa. En ole mitään päätöksiä tehnyt, mutta sitten kun tuo auto menee, niin joku autohan sitä tilalle hankittava. Se on totta. Ja sähköautomies ei voi hankkia muuta kuin sähköauto. Ei todellakaan. Mikään muu ei tule enää miltään. Nostit nuo PSA-autot, eli Peugeot, Citroen, DS ja Opel, niin lasken ne kanssa sinne keskinkertaisten matkantekoautojen luokkaan, sinne 1000 kilometrillä, niin 12,5 tuntia. Mutta sitten on nämä huonot matka-autot, koska niitäkin on. Niin on, joo. Ja luonnollisesti sieltä löytyy varmasti kaikki nuo pikkukieset, mutta onko se mitään tämmöisiä yllättäjiä, jotka onkin huonompia, mitä voisi odottaa? No siis isoakkunen Nissan Leaf on kyllä iso pettymys. No. Siis no 62 kilowattituntinen. No siinä se Rapid Gate on niin vahva, eli se kuumuu se akku, kun sä lataat peräkkäin. Joo. Pikalaturilla. Eli useita peräkkäisiä latauskertoja. 15,5 tuntia. Ai 1000 kilometriä. Se on paha. Ja se on nopeampi talvella kuin kesällä se auto, koska talvella tämä kuumumisongelma ei ole niin paha. Joo, totta kai. Joo, Nissan Leaf, mulla itsellä on sitä kokemusta. Mulla se koeossa pari vuotta sitten useamman päivän, ja mä kävin heittää sen semmoiseen, olisiko se ollut 600-700 kilometriä työreissuun. Joo. Eka pikalataus meni nätisti. Joo. Ja sitten seuraavat kaksi pikalatausta oli kuuma päivä, siis oli varmaan 28-30 astetta lämmintä, niin ei sitä tullut mitään. Joo, kyllä. Se oli ihan niin kuin tekemätön paikka, että jos sillä pitää, no isoakkusen tietysti yhden pidemmän pätkän ihan mukavasti ja kerran lataa pikalaturilla, mutta sitä pidempiä pätkiä ei sillä enää päivän aikana oikein viitte heittää. Joo, sinä on tämmöisiä autoja, millä 500 kilsaa ajaa aika kivuttomasti. Joo. Mutta 1000 kilsaa alkaa olla kivuliaita, niin Leafin lisäksi niin e-golfi, jonka tuotanto muuten loppui joulukuussa. Niin loppui. Ja se tehdas, missä e-golfia tehtiin tuolla, oliko se Dresdenissä, niin se konvertoitiin nytten ID3/4 tehtaaksi. Okei. Okay. Eli sen tuotanto lainee, hyvä Volkswagen. I3 Pemari, uusi Ionikki. Joo. Paska. Joo, sen latausnopeus on niin. Se on ihan hanurasta verrattuna sen vanhaan. Niin, siis taas niin kuin 500 kilsaa ajoihin asiallisia. Zoe ja sitten nämä uudet japanilaiset Honda e Mazda MX-30. No, ne oli ihan tiedossa. Lexus UX. Niin
ei oikein niin kuin siihen hommaan taivu. Että voi olla hyviä autoja omistajilleen, niin kuin meillä oli Postilla Jukka oli puhumassa, Jukalla oli se Zoe. Joo. Niin Jukan ajoihin varmasti käypäinen auto, mutta niin kuin ei pitkän matkan autona ole hyvä, se vaan on fakta. Joo, sen oman tarpeen mukaan se auto ajetaan. Kyllä mä melkein väitän, että suurin osa suomalaisista ei aja sinne Lappiin edes kerran vuodessa. Ei ajakaan, siis ei. Silleen oikeastaan suurimmalla osalla me ollaan ihan vähemmistöä tässä. Niin ollaan. Me ollaan ihan vähemmistöä tässä hommassa. Joo. Et jos mä itse olisin töissä Lahdessa, mä asun Lahdessa, olisin täällä töissä, niin mulle riittää se Honda ei aivan varmasti. Joo, joo, kyllä. Ja mielellinen ajaisinkin semmoisella autolla. Se on semmoinen, en ole siis edes istunut sen kyydissä, mutta se on niin sympaattisen näköinen. Mä dikkaan siitä muotoilusta. Joo, näin on. Mutta tätä pitkän matkan ajamista käytetään niin monesti lyömäaseena sähköreitä vastaan. Kyllä, koska muuta ei ole. Niin, aina jotakin pitää koittaa niin kuin väkisin keksiä. Niin mutta siellä joukossa on siinä lajissa hyviä ja siinä lajissa huonoja. Pitää paikkansa. Ja niin siinä mielessä niin sähköriostajalta vaaditaan myös ehkä enemmän valveutuneisuutta kuin polttiksen ostajalta. Joo, mutta mun mielestä tässä on suurempi vastuu niillä autoliikkeillä, että ne kouluttaa maahantuojilla, valmistella maahantuojilla autoliikkeillä, että ne kouluttaisi niitä henkilökuntaa. Mutta ne ei koulutta. Ei, niin kuin ei niitä nyt ihan hirveästi kiinnosta. Mutta no, pikkuhiljaa pitäisi ruveta kiinnostamaan kohta, koska siinä vaiheessa, kun ne autoliikkeet herää, että hetkinen, näitä pitäisi ruveta oikeasti myymään, niin ne, jotka sen osaa, jotka on kouluttanut myyjänsä, niin ne tulee voittamaan siinä vaiheessa. Ne tippuu niin pelistä, jotka ei halua niitä myydä eikä osaa niitä myydä. Mä oon edelleen sitä mieltä, että kun ne liikkeet ei halua myydä sähkäreitä, koska kate on pienempi ja ei tule niitä huoltotuloja, niin ne ei myöskään kouluta myyjiensä myymään niitä. Ja lopputulos on sitten se, että valmistajien on pakko jättää tämä välikäsi kokonaan pois. Ja tästä niin puhuttiin silloin ja aikaisemminkin. Tämä tulee tapahtumaan nopeammin kuin moni uskoisikaan, mutta vinkkinä nyt niille autoliikkeille, jos te haluatte teidän myyjänne koulutettavan, ottakaa yhteyttä sähköautomiehiin. Joo, se on totta. Meiltä voi kyseistä kyllä ja niin mielellään autetaan. Ja toivoisin myöskin, että tämä pitkän matkan ajo olisi semmoinen, että tuo suomalainen media, siis automedia, oli se autolehdet tai niin no Teknaviin tämä vähän sopii huonosti, se on semmoinen TV-ohjelma, mutta joku kuitenkin niin alkaisi niin tekemään tätä ja tekee asiallista faktapitoista juttua, että minkälaista se on se pitemmän matkan ajaaminen. Kyllä, ja siis nimenomaan sellaista artikkelia kirjoittaisi, joka ei olisi klikkihuorausta, sensaatiohakuisuutta eikä vitsailua, vaan tehtäisiin asiat oikein. Joo. Se on, kuka vaan pystyy siihen, että ei tutki asiaa ja sitten sössii. Niin on. Mutta jos on oikein journalisti, niin oikein journalisti sen tehtävä on selvittää, miten asiat on, kertoa asiat niin kuin ne on, eikä vääristellä, eikä keksiä höpö juttuja ja rakentaa klikkihuorausotsikoita, vaan tehdä työnsä niin kuin journalistin pitää. Ja minua itseäni ottaa päähän se, että Suomessa journalisti, niin tuntuu, että se etiikka on täysin hukassa. Että ainoa, mitä haetaan, on ne klikkiotsikoita, tehdään raflaavia otsikoita. Ja sisältökin on ihan mitä sattuu. Nyt haaste toimittajille. Yrittäkää tehdä kunnon juttuja sähköautolla ajamisesta pitkän matkan ajoa siis. Ja tehkää se kunnolla se työ. Ottakaa selvää, mitä se vaatii. Miten sillä autolla, mikä teillä on ajossa, pitää ajaa. Mikä on se optimaalinen tapa tehdä se. Ja kertokaa siitä Suomen kansalle. Jos te ette osaa, niin meiltä saa kysyä. Toimittajat saa ilmaisia vinkkejä ja neuvoja sähköautomiehille. Joo, ja jos ei tähän taivu eikä pysty, niin sitten niin ruveta itse kirjoittamaan. Sähköautomiehet tekee sitten, niin me voidaan kyllä testata. Joku antaa vaan auto alle, niin lähdetään Antti ajamaan. Kyllä, minä olen mukana. Terveisiä Reijolle tekniikan maailmaan. Joo,
TMS on paljon hyvää yritystä. Se, esimerkiksi se talvitesti, se on oikeasti helvetin hyvä. On, ehdottomasti kyllä. Ja siellä on se, ne on mun mielestä niin kuin parantunut niiden jutut koko ajan. Että jatket varmasti oppii siellä, mutta toivoisin, kuten äsken sanoin, että tehtäisiin se työ niin, että voi sanoa ihan ylpeänä, että on ollut toimittaja, joka on ottanut selvää ennen kuin rupeaa tekemään. Mutta se mediaräntistä, mutta pitkien matkojen tekeminen, niin näin wrap-upina sanoisin, että on siis väistämättä hitaampaa kuin polttiksella. Niin on, pitkä matka on tiettyyn rajaan asti, kyllä. Joo, ei pääse mihinkään. Tiettyyn rajaan asti on hitaampaa kuin polttiksella. Mutta niin, ja ei ole niin halpaa kuin kotilataus, sekin on faktaa, mutta niin ei ole myöskään sähköautolla tekemätön paikka, onnistuu ihan, sanoisinko, että valtaosalle ihan riittävän nopeasti. Aivan varmasti. Tämä on nyt taas tämä asennekysymys. Jos, se on just näin. Jos puhutaan normikuluttajasta, joka ei ole asiaa hirveästi tutkinut, niin kyllä se vaatii sähköautoilu pitkän matkan ajossa oikeaa asennetta ja sitä ennakointia. Joo. Ja se kotilataus on aina plussaa. Ja kun sitä on vähän tehnyt, oppii, miten se oma auto käyttäytyy, miten sitä kannattaa ladata, missä sitä kannattaa ladata, niin ei se olekaan vaikeaa. Ei ole. Ja sitten voi alkaa hifistelemään. Niin kuin, mähän olen ollut tässä hifistelypisteessä jonkun aikaa, niin mä oon kyllä kiinnittänyt tuohon huomiota. Joo, mutta se on mukavaa. Esimerkiksi kun mehän sanottiin nyrkkisääntönä, että me alhaisella lataus, tai siis varaustasolla sinne laturille, mutta jos mä meenkin 50 kilowattisen laturille, niin mun autolla ei kannata mennä sinne alhaisella tasolla. Sama. Vaan vasta, tai jo silloin, kun siinä on joku 40-50 pinnaa. Eli tämä on sitten sitä hifistelyä. Niin on. Eli pitkän matkan ajamisen pornoa. Mutta päätetään tämän niin jakso siihen hätkähdyttävään sanaan, jonka juuri päästin suusta. Kiitos ja hei hei. Moi moi. Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista.